On todella upeaa ja liikuttavaa saada kuulla näiden veteraanien kertomaan siitä, mitä Jumala on Jyväskylässä tehnyt. Ja uskon ja toivon, että tämä työ saa jatkua ja nyt me olemme jakamassa seuraavalle sukupolvelle yhdistyksen viirin siitä työstä, mitä he ovat vapaaehtoisena tehneet tai ovat antaneet oman työpanoksensa yhdistyksen käyttöön, jotta Jumalan valtakunnan työ on myös täällä Jyväskylässä päässyt menemään eteenpäin. Ja mä pyydän seuraavia, jäikö se lappu mulle sinne pöydälle, sinne. Seuraavia työntekijöitä ja meidän vapaaehtoisia luottamushenkilöitä tulemaan tänne eteen, jotta me voisimme noin viirit sitten jakaa. Pekka Arposuo, hän on meidän nykyinen yhdistyksen puheenjohtajana ollut 10 vuotta jo tässä työssä mukana. Itse ensin tuli asiakkaaksi ja nyt on löytänyt Jeesuksen ja on upeasti hoitanut meidän yhdistyksen puheenjohtajuutta. Alpo Hiltunen, monivuotinen meidän työntekijä. Mikko Hokkanen, ollut useita vuosia meidän raamattupiirin vetäjänä ja luottamushenkilönä hallituksessa. Ari Kitinoja, näitä monivuotisia työntekijöitä. Juha Lappi ei päässyt tulemaan, hän on ollut seurakunnan diakonina meidän yhdistyksen hallituksessa useita vuosia. Eila Lepistö, ollut jäänyt sairaseläkkeelle. Marjatta Koponen, Veijo Niinilampi, ollut meidän yhdistyksen vapaaehtoistyöntekijänä ja muutenkin toiminnassa useita vuosia mukana. Raimo Oksa, veteraanityöntekijä, vaikka noin nuorelta vielä näyttääkin. Veijo Pesonen ei päässyt tulemaan hakemaan viiriä, hän on tällä hetkellä Helsingin City Maratonilla. Kaarina Piilaja, monivuotinen työntekijä, onko paikalla? Sitten Maria Rantanen, tällä hetkellä on meidän perhetyön vastaavana työntekijänä ja ollut monessa mukana. Liisa Saarnivaara-Soini, ollut jo toistakymmentä vuotta vapaaehtoistyössä meidän psykologin ja tällä hetkellä Kalliomäen Puolimatkan kodin vastaava työntekijä. Ja sitten Pertti Reinikainen, joka on jostain syystä jäänyt väliin, kun näitä veteraaneja aikoinaan viiriä on jaettu. Sori, täällä jäi vielä 2 hyvin tärkeää nimeä, Terttu ja Voitto Valkeinen. Meidän etapin vastaavia työntekijöitä ja Vote on meillä Ekocenterin työnjohtajana tällä hetkellä. Anteeksi.
No niin, tässä näette edessäni tämmöisen kivan raadollisen joukon hymyn häive kasvoilla. Viirien ja ihanien ruusujen saajien puolesta haluamme kiittää Katulähetys ry:tä huomion osoituksesta, jonka kohteeksi me olemme tulleet tässä vaiheessa valituksi. Kiitoksia hyvin paljon. Sääviestit. Katulähetykselle, joka täyttää 50 vuotta tänään, tervehdyksen Sininauhaliitosta ja Naisten talolta. Paljon onnea 50-vuotiaalle. Ja mä toivotan tässä myös semmoista elämänmakusta toista 50-vuotistaivalta Jyväskylän Katulähetykselle, mitä ollaan tässä tilaisuudessa jo kuultu. Mulla ei ole tässä tilanteessa, kun tämä tulee aika yllättäen, niin mitään lahjaa, mutta ensi syksynä, taikka tänä syksynä Sininauhaliitosta valmistuu Kati Pupita Mattilan kirjoittama lapsidiakonia käsikirja, niin sitten kun tämä kirja ilmestyy, niin me voidaan vaikka siellä Naisten talolla luovuttaa se sitten juhlamenoon ja kahvin kerran. Paljon onnea ja siunausta Jyväskylän. Kiitoksia paljon tästä ohjelman muutoksesta ja en puhu pitkään. Tässä näette joukon Rovaniemen Katulähetyksen vapaaehtoistyövoimaa. Ei kaikki ole mukana, koska meillä on sillä kummimmillaan hilla-aika, eli lakka-aika niin kuin sanotaan, ja meidän piti vetää vähän niin kuin pitkää tikkua, ketä pääsee tänne mukaan. Ja ketkä jää meille poimimaan talven hilloja.
Meidän äiti Sinikka eilen kertoi jo teille, millä asteella meidän katulähetystie Rovaniemellä on. 2 vuotta sitä on tällä nimellä niin kuin jo tehty ja jatkettu. Ja jo rakennusmiehenä sanon, että ollaan perustamassa kivijalkaa, ollaan anturan tasolla. Ja kun Jeesus sanoo, että pitää rakentaa kalliolle, niin me haluamme sen rakentaa kunnolla. Ja olemme tulleet tänne hakemaan oppia teiltä ja teiltä veteraaneilta ja muilta katulähetysyhdistyksen jäseniltä. Ja kaikki oppi on meille tarpeen. Myös se, mitä Sinikka sanoi eilen, niin se on totta, että siellä Rovaniemellä ei tunneta tätä katulähetystyötä. Meillä oli viime pyhänä juuri se leiripäivä siellä ja siellä oli 30 henkeä, niin hyvin moni tuli kysymään, että no mitä ihmettä tämä katulähetystyö on, mutta ne tuli kumminkin uteliaisuuttaan sinne, kun siellä oli soppaa ja sielunhoitoa tarjolla. Ja näin se siitä toivottavasti lähtee leviämään tämä katulähetystyö. Mutta ihan pitemmittä puhetta haluan Rovaniemen katulähetystyön puolesta lahjoittaa juhlivalle Jyväskylän katulähetysliitolle tai yhdistykselle pienen lahjan. Tämä on meidän nykyisen kirkkomme juhlakirja, risti ja lähte. Tässä toki on paljon muutakin asiaa kuin se ainut se tämän nykyisen kirkon. Siellä on paljon Rovaniemen seurakunnasta, vanhasta kirkosta ja kaikista tapahtumista. Ja voitte tätä lukea, kun te tulette sitten suurilla joukolla sinne Rovaniemelle ensi kesänä. Se on suuri kunnia, että me saamme perustaneet kesäpäivät siellä. Silloin tulee sitä julkisuutta. Ja toivon, että niitäkin veteraaneja on siellä mukana, että ne kertoo mitä tapahtuu, mitä on tapahtunut Jyväskylällä. Mutta tästä kirjasta ihan pikkusen lainatekseni, kun te tulette Rovaniemelle, Rovaniemen kirkonristi on punainen. Ja miksi se on punainen? Niin tässä on meidän yksi näistä kirjan toimittajista ja koko ajan silloinen Rovaniemen kirkkoherra Heikki Karvosenoja kirjoittaa näin. Karin valinnan syy on teologinen. Punainen risti julistaa Kristuksen veren voimasta ja sovituksesta. Sitten tässä on jatkoksi. Estontilaisessa piirissä lauletun laulun, oi kuin on kallis lauma Jeesuksen täällä. Niin viimeinen säkeistö kuuluu. Mikä meillä on hätänä ja mikäs on olla täällä, kun verinen risti heloittaa sen velkakirjan päällä. Ja sitä rististä ei sen paremmin voi tänne sanoa. Toivon, että teistä joku tulee ottamaan vastaan tämän yhdistyksen puolesta. Ja varmasti olemme saaneet sitten taivaiselta tämmöisen lämpimän sään. Tämä on ikään kuin tuo pyhäinen lämpö ja rakkauden lämpö on jo tämän ilmankin vuoksi meitä todella syvältä koskettanut, että on ulostunut tämmöinen lämmin hiki. Mutta erityinen juhlan aihe näin päätösjuhlassa on aina se, että saamme uutta voimaa tähän meidän elopellollemme, työsarallemme, kun saimme tänään teidät siunata tähän
tehtävää. Niin kuin totesimme kirkossa, niin ei teistä varmasti tullut sen parempia kuin ennenkään, eikä sen huonompia kuin ennenkään. Mutta varmasti Jumalan palvelijan suuri siunaus on siinä, tai erottaa tavallisesta työntekijästä siinä, että tavallinen työntekijä suunnittelee, tekee työsuunnitelman ja sitten päättää sen, toteuttaa sen suunnitelmansa ja sitten siinä puurtaa sitten sen suunnitellun ohjelman läpi. No kyllä mekin Jumalan työssä suunnittelemme ja tiedämme, että täällä Jyväskylässä on jo pitkään paneuduttu näihin päiviin ja suunniteltu ja valmisteltu ja koottu voimia, jaettu voimia eri henkilöille. Siinä mielessä ollaan samanlaisia. Mutta ero on siinä, että me saamme jättää sitten tämän kaiken suunnitelman, kaiken tämän valmistuksen vielä suurempiin käsiin, kun pyydämme, että rakas taivaallinen Isä, siunaa käsieni työ, siunaa ne askeleet, jotka teen, että sinä niissä askeleissa. Niin, että kun järjestää tämmöisiä päiviä, niin silloin sattuu monenlaista ja sattuu myös vahinkoja. Ja toiset vahingot ovat semmoisia, että niille voi nauraa. Ja sitten sattuu semmoisia vahinkoja, jotka eivät naurata yhtään. Ei ainakaan sillä hetkellä. Ja eräänä päivänä tuli sitten semmoinen oikein iso annos palautetta ja minä lähdin pyörällä kotiin sitten ja pala kurkussa ja siinä aikana niin kun minä kelasin kaikkia läpi mitä vastoinkäymisiä, milloin minä olen lapsuudesta asti kohdeltu kaltoin, että minua ei piiskattu koskaan, mutta että etikettivirheestä rangaistiin pienestäkin. Ja kun minä kotioven vedin takani kiinni, niin silloin alkoi ulvominen. Ja minä sanoin ukolle, minä muutamalla sanoa, että sinä olet syytön tähän tällä kertaa. Ensinnäkin mä esitän suuret kiitokset Jyväskylälle siitä, että he ymmärsivät vetää sen yhden paikan siitä hallituksesta pois. Ja mun sukuni on 1500-luvulla muuttanut Lapin lääniin ja nyt me ollaan saatu Lapin lääniin katulähetysyhdistys ja liiton mukaan tällainen tilanne, niin musta se on aivan mahtavaa. Ja sitten mä kyllä olin näin itsekäs, että mä ajattelin, että Matti on aivan hurmaava mies, kun sä eläkkeelle, niin me saadaan siitä Turun katulähetykseen hyvä apulainen ja mä oon ehdottanut, että hän tulee sitten meille. Niin sitten tulee tää vakituinen paikka vapaaksi. Mutta täällä on ollut aivan valtavan hyvää ja ihanaa olla ja me turkulaiset kiitetään, me ollut siinä tilaisuudessa, missä täällä erilaiset yhdistykset kertoivat, tai mehän ollaan samanlaisia yhdistyksiä, siitä mitä ovat aikaan saaneet. Ja vaikka meitä on nykyisin hyvin pieni joukko täällä mukana, niin emme me silti ole kuollut ryhmä. Viime aikoina me ollaan iloittu ja riemuittu, kun me ollaan käyty vankilassa, että vankilaherätys näyttää tulevan Turun vankiloihin. Siellä on yli 70 vankia, ja kun me 2 vankilassa käydään, niin me saadaan sen tähän lähemmäs 100 vangille julistaa evankeliumia. Ja mä uskon ja olen varma siitä, että sieltä tulevat todelliset lähetyssaarnaajat tähän maahan. Mä oon heille sanonut jo, että me ollaan sitä varten täällä. Että sitä samaa, mitä kaikki muutkin tehdään, me tehdään tuolla Turussa. Mutta se, minkä mä haluaisin jättää tälle joukolle ihan tällaiseksi rukousaiheeksi, että me emme unohtaisi meidän puheenjohtajaa. Hän on erittäin suurella nöyryydellä ja halulla tahtonut palvella tätä liittoa. Ja
se yhteydenpito, mikä meillä on hänen kanssaan ollut, ja se taloudellinen huoli, jonka me ollaan voitu yhdessä jakaa, on mua todella siunannut. Ja nyt kun me tiedämme, että hänellä on yksi sellainen asia, johon hän erikoisesti terveydellisesti tarvii rukousta, niin me muistettaisiin taivaan Isän edessä, että ihme tapahtuisi ja hän voisi jatkaa terveenä ja olla meidän mukana. Tämä on sellainen huoli. Ja tietenkin mä oon ollut 15 vuotta tässä liitossa jo rahastonhoitajana, kirjanpitäjänä. Ja rahat on riittäneet tähän asti ja mä uskon, että Jumala ei semmoisen häpeän itse asiassa saata, että kun mä oon kerran niin varmasti, kun mä uskon, että hän armosti minutkin pelastaa hänen valtaistuimensa edessä, niin hän kysyy minulta, että puuttuiko mitään, ja mä uskon, että niin kauan kuin mä olen, niin Jumala siitä pitää huolen, enkä minä. Mutta tämä kirjanpitäjän paikka varmaan olisi ihan hyvä, jos siihen löytyy jostakin jatkajaa. Siis mä ajattelin, että mä jään itse kohta eläkkeelle ja valmistaudun sitä varten ja toivoisin, että niitä, jotka eivät välitä hakea mitään muuta kuin sitä, mitä Kristus on meille antanut tehtäväksi, nousisivat ja lähtisivät liikenteeseen. Ja varsinkin kun tämä Jyväskylä on näin iso kaupunki, niin ei sitä tiedä, jos keskipaikka täällä alkaisi pitämään tiliä. Me voitaisiin tämä teille niin kuin lahjoittaa. Meille jää kyllä se varajäsenen paikka. Ja sitten toiseksi mä ihan, ja niitä rahatilanne, että kun me yhdessä tehdään työtä, ja meidän päämäärämme ja ilomme on se, että ihmisiä tulee näiltä alueilta uskoon. Me ei suurempaa tänä joukkona voida elämältä pyytää, kun me näemme siellä niitä nousevan, jotka ovat kaikkien painojen alla. Se on elämän, että me nähdään siellä nousevan ihmiset, jossa hätä ja ahdistus todella on suurin. Mä ajattelen, että mä oon ollut, nyt tulee kohta 36 vuotta, niin mä oon ihmetellyt, että Jumala on mua armahtanut, että ei ole ottanut työnäköä pois. Ja mä ajattelin, että jos mä alkaisin ryppyilemään, niin se varmaan ottaisi mua reisilihaksesta ja mä en uskalla. Mä en tiedä, mistä se teitä ottaa kiinni, mutta Jumala on uskollinen ja meillä on herkät reisilihakset. Ja toiseksi mä haluan pyytää teille vielä, että te muistatte hallitusta ja varajäseniä rukouksella niin, että he saisivat tehdä terveenä ja kaikin puolin sitä työtä. Joitakin asioita, mitkä mä tiedän, niin joidenkin kohdalla niin, että heidän terveytensä säilyisi ja Jumala suojelisi ja varjelisi heidät, että me yhdessä voitaisiin heidän kanssa iloita, kun tämä meidän firma menestyy Kristuksen nimen tähden. Amen. Kiitoksia Kaarinalle näistä sanoista sekä meidän kaikkien puolesta että myös minun puolesta. En kuitenkaan nyt lähde erittelemään, mutta todella minulla on ollut semmoinen kurkussa pieni polykki, joka on määrätty leikattavaksi ja olen jättänyt sen asian Herralle, että siitä oli nyt kysymys. Mutta Kaarinan sanoihin yhtyen tahdomme nyt hallituksen puolesta ja Katulähetysliiton puolesta ennen kaikkea kiittää Jyväskylän katulähetystä, joka tällaisella todella kokemuksen rinta-äänellä ja rautaisella kouralla kädellä on paneutunut näiden päivien järjestelyihin niin käytännön asioissa kuin sitten ohjelman ja monien muiden asioiden tähden. Me kiitämme ja samalla tuomme teille parhaat onnittelut suuren syntymäpäivän johdosta katulähetystyössä. Siis totesimme jo alussa, että katulähetystyö alkoi Helsingistä ja ensimmäinen kaupunki oli Tampere ja sen jälkeen tuli Jyväskylä ja täältä Jyväskylästä se lähti Turkuun. Ja sitä tietä se on sitten edennyt. Mitä? Mitä me 60 vuotta? Niin. Tai sitten taas mennäkin ensin Turkuun ja sieltä vasta sitten tänne Jyväskylään. Mutta me tahdomme ojentaa teille pienen ruusukimpun ja Katulähetysliiton hallituksen tervehdyksen.
varapuheenjohtajan ja jäsenen kautta. Jos joku teistä tulisi auttamaan. Kiitoksia. Kiitos Esko Jantuselle myös. Sinä olet tehnyt suuren työn. Erkki sinulle. Minulla on ilo kiittää Jyväskylän katulähetyksen puolesta liiton hallitusta, puheenjohtajaa ja kaikkia teitä, jotka tähän olette osallistuneet. Ja jos mä samalla voisin omat tuntoni ja tunteeni tuoda tässä ja kiitokseni, niin ensimmäisenä tapasitte täällä tuossa aulassa noita sisaria ja veljiä, ja he ovat tehneet todella suuren työn tuossa kaikessa kuumuudessa ja varmaan kaikkein uupuneimpia ovat he. Tästä tuntuu itsekin, vaikka ei ole mitään tehnytkään, niin väsyttää. Ja toivon kaikille teille Jumalan suurta siunausta ja varjelusta niin kotimatkalla kuin myös siinä työssä. Niin kuin Jorma puhui tuossa saarnassaan, että täällä on hyvä olla, mutta meidän jokaisen on palattava sinne palveluspaikalle ja siellä ei aina olekaan hyvä olla. Siellä me tarvitsemme jokainen sitä Jumalan pyhän hengen kosketusta, että me jaksamme niissä työssä ja että meillä olisi oikeita sanoja ja rakkautta niitä lähimmäisiämme ja kärsiviä kohtaan. Ja myös rakkautta itseemmekin kohtaan. Että ymmärtäisimme sen, että ei vaadita itseltä liikaa, ei Jumala vaadi meiltä enempää kuin me jaksetaan. Että meidän voimat on Jumalan käsissä. Siunausta kaikille. Kriisipesäkkeitä, siis todella vakavia kriisipesäkkeitä, ei mitään semmoisia paperisotia tai muuta pienempää hässäkkää. Niin yleensä sinne lähetetään armeijan erikoisjoukot, spesiaalijoukot. Ja minä ajattelen, että tämä katulähetysväki on tämmöistä erikoisjoukkoa, tai ei ollenkaan semmoista keskivertokansaa. Meillä on paljon kokemusta, paljon nuoria ihmisiä, paljon veteraaneja, joilla on siirrettävänä jalo katulähetysnäky eteenpäin. Ja tällä tavalla tämä työ syvenee ja tämä peltosarka vahvistuu koko ajan. Ja minulla on ihan selkeä näky siitä, että katulähetystyö Suomessa tulee kokemaan hyvin voimakkaan renesanssin ja uudelleen nousun. Alkakaa vaan ystävät rukoilemaan ja jatkakaa. Vielä tarvitaan niitä, jotka käsipelillä, erikoisjoukkojen miehiä ja naisia, menevät ja poimivat lyhteitä kaduilta ja aitovieriltä. Yhteistyö näiden päivien aikana on ollut todella hedelmällistä ja moitteetonta. Kiitos Jormalle, että tässä vuoden aikana olemme monta kertaa olleet yhteyksissä ja se on ollut miellyttävää ja kaikella tavalla siunaavaa ja kannustavaa. Ja tässä yhdistyksessä, missä minä olen Jyväskylässä, koen, että Jumala on tänne tuonut minut tänne Jyväskylään ja antanut tämän tehtävän ja monia muitakin. Ja kertaakaan en ole kokenut, että vastenmielisen homman olen saanut, vaan on suuri ilo ollut palvella tällä kohdalla. Kiitän kaikkia vapaaehtoisia. Jyväskylässä on todella hieno ja upea vapaaehtoishenki, talkoohenki ja ei ole ollut vaikea saada mihinkään tehtävään ystäviä. Jumala teitä kaikkia siunatkoon ja myöskin Vammalan ystäviä, kun aikanaan tulette tänne kapulan ottamaan. Tämä on upeata työtä. Muistetaan toinen toisiamme. Ehkä ei mene kauankaan, kun meitä on moninkertainen määrä katulähetyspäivillä. Siunausta.